No niin, nyt mä vedän mun kaveri vastaan build fight. Oho, build fightin. Ja siis, oho, mä vähän lipsahin, mutta ei se haittaa mitään. Ja tää tyyppi pelaa ohjaimella, ettei pelaa munkaan tuolla näppiksellä ja hiirellä. Ja hei, kysymys teille. Pitäisikö mun vaihtaa mun näppäimiä? Mun tekis mieli jotenkin vähän vaihtaa mun näppäimiä. Nää on vähän tylsät näppäimet mun mielestä. Mä kiitos, mä en dropannut kokonaan. Ja me otetaan eka 5 varmaan. Joo. Oho. Niinku eka 5 voitosta. Mä? Otetaanko eka 5 voitosta? Joo. Ei kun joo, eka 5 ei. Oho. No way! En mä oo häviämässä, mä en halua häviä. No ei vitsi, mä aion tehdä comebackin. No miten toi heitti mut tosta alas? Oho. Et sä poraa tossa oikeesti, älä jaksa. Yes, come on. Noniin, nyt lähtee. 3 Joo. kohdalla näyttää vähän pahalta. No juu. No ei näytä enää. Ei kun musta tuntuu, että mä olin kuule rakentanut siihen jo seinän, niin silloin se ei voinut rakentaa siihen seinään. Oh! Mitä mä sanoin? Mä vedän vielä tästä comebackin. Oh yeah, boy! Oh ja mä näin, kun sä yritit edittaa sitä sillä... Yi vitsi, mikä möplä! Ja voitto mulle, GG! Ja mitä mä sanoin, mä teen